Juoksuänärit GameStopista 0,25. Olin kyllä himassa 0,11, mutta silti 9 on jo täällä. Miten se on näin nopsakkaa toimintaa? No ihan sama. Joka tapauksessa mä en oo pistänyt sitä konsoliin. Ja siis joka tapauksessa tämä on siis NHL 16 ensimmäinen video, mitä täällä tulee ikinä. Okei, nyt pitää rahoittua. Nyt tää hetki rahoittua. Elikkä tää homma pitää hoitaa hyvin järjestelmällisesti. Mulla on tiettyjä tehtäviä hoidettavana tässä videossa. Elikkä mä kerron tässä tän idean ennen kuin mä alan tekee yhtään mitään hätiköityä. Elikkä ekaks pitää hoitaa ne kokoonpanot, koska ne on mulle ykkösjuttu ennen kuin mitään huttia tai mitään muuta. Sitten se pakettikoodi huttiin pitää kaivaa jostain, en tiedä missä se on. Ja sitten pitää mennä se huttiin ja sitten pitää tehdä EASL-jengi. Ja sit se olisi katastrofi, jos siellä hutissa ei ole niitä pakkoja, mutta tässä videossa voi tapahtua ihan mitä vaan. Ja tää on ihan täys arvotus mulle, mikä tässä nyt tulee olemaan. Mutta ensinnäkin tää pitää hoitaa tämä, mikä nyt on täällä, että verkko. Ja älä helvetissä yhdistä internettiä. No niin. Sanoinko mä Remo täällä? Okei. Huhhuh, ensimmäistä videot. No niin, hyvä, yhdistä. Siinähän sanoo, ja minä avaan sen kotelon noin. Sitten levy noin käteen ja mene sinne konsoli. Ja sitten hierotaan käsiä yhteen. Siellä pyörii pylpyrä. Ja mene nyt sinne. Niin. Come on! Ui, että kun lataa nopeasti. Yhdistä internetti. Ei mua kiinnosta. Ei mua kiinnosta. Mä haluun sen kokoon. Mä haluun sen rosterin, mikä on siihen pistetty alun perin. On the disk. Mitään nettejä tähän. Mä tallennan niitä vaikka 15 kappaletta sinne. Oi, oi! No niin, kuunnellaan sitten. Ne tulee varmaan ne menumusiikit alkuun aika kovaa. Tai ainakin luulisin näin. Katellaan. On tää niin jänskää aina. Tää on vaan kerran vuodessa tää eka kerta, kun avaa uuden NR. Vaan kerran vuodessa. Se on niin maagista. Virittyy tälleen ihan tunnelmaa, vaikka keskellä yötä ja... Okei, hyvä. Kieli. Ei oo netti päällä vielä. Hyvä. Hyvin vähän kieli. Näyttää samassa kuin siinä petassa. Ihan sama suomi. Hyvä. Ei niin saatu. Haistakaa paskat. Nyt mä nappaan sen alkuperäisen rosterin sieltä. Oi oi. Hiahnon näköistä ja sitten pitäisi painaa X. Sieltä se tulee. Oh! En kaivannut tota, mutta ihan sama. On sitä vähän tuunattu. Kyllä sen kuulee. Kyllä olen. Kiva, että nää voi pistää tää heti alkuun. Ollaanko... Mikä? Toi on ihan hämärä. Tota pitää katsoa myöhemmin. Tää oli siinä betassa. Pitääks tää pelaa? Ihan sama. Mennään. Visuaaliset kaukolaavut. Pitäisikö tää pelaa? Katsotaan miten käy. On tässä aikaa. Tää on kyllä vanha, heikompi taito. Nyt tulee taas nää heti loistavat suomennokset tähän heti alkuun. Jumalauta tää kone. Come on! Kocherov! Kuola. Cheese one timer vois sanoa. Nyt kyllä tulee. Mene! Ei ihan siltä tavalla piti mennä. Näytän superlegitiltä. Okei, mä nyt voitin tämän, mutta kuitenkin niin tää kone oli mun mielestä aika vaikea kaiken kaikkiaan. Et kyllä sai paljon niinku... Käytös V-peli, mutta... Kyllä silti niinku oli semmonen tunne, että pelas silti sitä konetta vastaan. Vaikka se oli kyllä paljon parempi mun mielestä, tai näin sit mä osaan vaan pelaa, mutta... Kuitenkin siis... Se oli ennalta arvattavissa. No niin, jatketaan taas Pittsburghillä. Ja yhä ei oo ketään missään. Kiitoksia. Ja nyt tulee totuuden hetki, kun päästään päävalikkoon. Elikkä tää näyttää semmoiselta, niinku se pitikin näyttää. Tuoiko video, bla bla bla. Kaikkee lepankii, sutterii, miksi siinä on sutteri? Ja huttia, kaiken kaikkiaan. Ensin varmaan vois pistää asetuksia. Mukauta asioista. Luontivyöhyke. Kokoonpano. Anna koodi. Tuotekoodi. Siinä on kyllä täyteellinen juttu. Voisi sen katsoa seuraavaksi. Nyt sitä ennen. Varmaan asetukset. Täältä näin. Klassinen. Ja... Maalivahtikamera. Erän pituus. Mieluuten 3. Tuossa olisi 4 varmaan. Ja rankarikamera on myös klassinen, koska Evin. Ja kaukaloavut on... Asiantuntija, joo. Ne tuntui vähän semmoiselta, että ne oli sitten vähän silleen... Ja nuo on ihan perus.
En tykkää tappeluista, en tykkää loukkaantumisista, en tykkää. Mikä? Autenttinen. Onnellinen asetukset, EA-tilin tiedot, tietosuoja, kiitos juu. Tekijät, sieltä olisi kiva katsoa jotain, että Shane Malloyn nimi varmaan kokonaisuuksissa varmaan taas sitten siellä. Ohjaan asetuksista, täältä näin, automaattinen takaperin luistelu pois. Varmaan saavan taklaus, kyllä. Mä luulen, että toi kauhean kovalla on, niin pistetään nää johonkin about puoleen väliin. Tota voi alkuun kuunnella. En mä kuule enää mitään. Okei, siinä oli asetukset. Sen jälkeen kokoonpano. Nyt aktiivinen kokoonpano. Mitä? Joo, luo uusi. No niin siinä. Mukautettu kokoonpano ykkönen täydellistä. Luo uusi. Mä tein näitä perhana 15 tänne. Pakko ne mun on katsoa täältä NHL:stä vaikka, että... Eiks täältä löydy vapaat pelaajat? Tää muuten kelaa tosi nopeasti. Pitää niinku ite painella, täällä ei oo vapaat pelaajia. Mut täällä on noi kokoonpanot. Tuolla muokkaa pelaajistossa, ne on yhdistetty. Okei, ai tossa vois tehdä tolleen. Ja Ketslafo 91! Jee! Yeah! Woohoo! Tää on se mikä on hutissa, tää on se kokoonpano mikä on hutissa, Ketslafo 91, mitä mä nyt katson tota eka kerran. Ja näin se tapahtuu, näin se tapahtuu. Älkää perhana menkö, jos te haluatte oikeesti katsoa niitä hutin statseja ja kaikki, niin älkää perhana poistakaa kaikki viralliset kokoonpanot jostain järjestelmästä ja sitten alatkaa näitä aktiivisia kokoonpanoja täältä silleen, että tulee tätä verkkoyhteisongelmaa ja ei löydy virallisia kokoonpanoja. Se on se diskin kokoonpano, näin vaan, luodaan uusi, anna mulle 10 näitä. Sit voidaan mennä vaan pistää niitä koodeja sitten. Miksi näille voi antaa nimeä? Ei, please. Ehkä 10 riittää, pakko tehdä 10. No niin, nyt on 10 siellä, mahtavaa. Okei, ensimmäinen. Mitä mä sanoisin, että viiva tohon noin, 4 kohdasta, noin. Kokoonpanot tallennettu. Kiitos näkemiin. Sitten voi tän sulkea tän hetkellisesti. Tämän. Ja yhdistää ei... Eiku pitää ekaks sulkea toi avataasta uudestaan. Mä oon hommani täällä hoitanut. 14 megan lataus ja 0.8 uppimilla mä pelaan. Noniin. Ja sit uudestaan netin kanssa. Aha. Niin joo, se päivitystiedosto. Se on varmaan aika... Ai, nen. Asia. Se on vaan 2 gigaa, ei toi oo paha, ei toi oo paha. No niin, mä on back, mä latasin jo sen koodin, mikä sinne piti laittaa niistä paketeista, että ne nyt on sitten varmasti siellä. Ja tässä on kun avataan peli uudestaan ja on ladannut nyt se päivitykset näin ollen, niin tähänhän tulee tietysti se, että vain Daves jää enää. Haha. Ja sitten pamahti päälle ne isot musiikit, sitten on muistinen asetuksen sinne hiljaisille. Just näin, elikkä nyt on järjestelmä semmonen, että pakettikoodikin on tehty, noin, vedetään yli, ja seuraavaksi vuorossa on EASHL, elikkä se pitää tehdä, mutta siis todellakin mulla nyt alkaa lukioskoe, kun ei pysty nyt ainakaan nyt heti pelaamaan siellä, mutta katsotaan sitten lokakuun puolella, eli mennään tänne EASHL:ään saman tien, ja katsotaan, että mikäs nimi sinne sitten lopulta päätyy, joo, jatketaan vaan, en siitä niin kavasasti nyt välitä, nyt siitä noista, ei niillä nyt väliä, pitäisi joukkue tehdä vaan. Ja voidaan uusi seuraaja, se siitä. HC-pyyntimiehet käy. Ja selostusnimi, joo, mähän muistan, Infamous. Lyhenne on PLA, eli pyyntimiehet LA. Ja alue on nämä, ja täältä nyt saa valita vaikka mitä nyt sitten tietysti. Täältä saa mahtavan määrän logoista valita. Tuolla olisi toi Milwaukee, näyttää aika hyvältä, kun nehän on amiraaleja. Siellä näin ensinnäkin. Tuolla olisi niinku Sea Dogs, Rimouski, mutta ne on niin nähty. Tuolla on ihan uusi logo tuolla Admiralsilla. Se on pakko käyttää. Se on niin kalaisa. Se on yksinkertaisesti niin kalaisa, että sitä ei voi jättää nyt huomioimatta. Ja pakko ottaa Milwaukee. Täältä nyt saadaan tämä Itämeri. Me ollaan siellä merellä. Ja... Joo, julkinen. Noin te. Ja täällä on nämä player... Pätsket, mitä ne voi sanoa, kaikki ne prestiket tai vastaavat, minä en ole ikinä niitä pelejä pelannut, mutta jotain sen tyyppistä. Se oli EASHL, se voi katsoa sen oman proon sitten myöhemmin, mutta sitten on tämän videon niin sanottu jännityksen paikka. EASHL yli Hockey Ultimate Team. Kello on 1.37, onko se kohti nyt ottaa kenties jo minun Infamousin, ei nyt voisi enää sanoa niin. No nyt se lataa koko ajan, voi. Sinne meni se alkuperäiset roster. Eikö en mä tiedä missä vaiheessa ne menee. Mä luotin vaan varatoimenpiteenä sen, että ei mulla ollut netin päällä pilaamispäivitys. No niin, antakaa sitten tänne. Jännitys tiivistyy.
Hyväksytty. Ja tänne. R. C. A. Kädet hikoavat. No niin, tästä tulee tää. Ensimmäinen animaatio, minkä mä ikinä saan kokea. Mitä sieltä räjähtää silmille? Oi, Nordstrom Cole! Cory Kevin Porter, niin olikin. Ian Cole. Siinä oli kaikki kultaajat. Kuka on huonoin? Nämä on kaikki täältä Total Overalle. Enää voidaan katsoa sitä myöhemmin. Pittsburgh Arena perusparit, purasopimukset ja... Purasopimukset, mikä? Juho Purakka. Ja sitten siitä niin rakennan joukkoon. Ja nyt on sitten... Ollaan täällä Hutissa. Ja nyt tulee sitten tämän videon käännekohta. Elikkä mä kiroan, jos mulla ei oo niitä paketteja tuolla. Jumaleisoni. Tuolta. Returning user bonus. Ja nyt katsotaan, kumpi on ovelampi. Minä vai EA. Mua pelottaa. Loppuuko tää tähän? Katsojat tiedätte sen varmaan videon pituudesta, että mikä on vastaus. Kumpi voitti, EA vai minä? Mä poistin kaikki tiedot, mitä mä löysin 15 PS4 osalta. Ja EA uhkaili, että ei saa paketteja, jos on pelannut kummallakin, joten katsotaan täältä. Etsi lisää palkintoja. Yes! Mä tiesin sen! EA niin kusetti! Ne niin kusetti oikeesti! Niin ne yritti siellä, mutta mulla on 10 pakettia perään avartata! Ai, olisiko jotain ääneen hillitsimiä siinä. Ihmettelette, että miten helvetissä mä voin huutaa täällä näin kovaa koko ajan. Hei, mulla on 25 coinsia. Ja sitten... Paras paketti. Näitä on niin paljon. Aloitetaan, rakkaat katselijat. Minä en ohita yhtään animaatiota tämän koko hoidon aikana. Odotan palaavan käyttäjän palkintoja Hurobin, Griffin Reinhardt. Nyt on kyllä boosteja havaittavissa jotain. Jason Chimera, siitä niin ensimmäiset pelaajat ja huikeet kultasopimukset, mitkä ovat aina niin täydellisiä. Pistä kaikki omaan kokoelmaan. Hei! Mikäs paketti se oli? Siinä oli, oliks joku pikamyynti, en tiedä. Hei, se oli varmaan joku niistä paketeista sitten. Mä ihan vedin ohi sen. Elikkä nää on nyt niitä palaavan käyttäjät. Vai onko? Hetkinen. Mike Smith, Mark Stride, siitä heti. 84. Luistelu kuitenkin paskaa. Kato ne sitten sieltä Hutin ulkopuolelle kokonaan. Christian Folin eka kertaa Hutissa ja hirveä kasa taskut. Ja sitten siitä niin kaikki kokoelma. Nyt oli plus nolla. Seuraava peli vaan. Tää on niin huisii. Sitten on silleen, ohitaan. Mitä se räjähtää? Le Cavalier paskottu. -2 kaikki statsit, mitä siihen on oikeesti pistetty. Gibbons, Jorgensen, Grossman, Kundari, hirveetä kamaa sieltä. Mä nyt en odotakaan mitään hulluuksia täältä tulevan vakaan, mutta kuitenkin nämä ovat näitä aloitukkaan aloittaa käyttäjän pakettia. Huikealla jännityksellä, että sit kasaa sen tiimin siitä, että mitä täältä tuleekaan! Yksi rare, kuka se on? Vancouveräjä. Jannik Weber, no. Suhteellisen nopea hyökkävä pakki. Sveitsiläinen Siima, ui, 2 000! Lunasta, siitä niin... Padam! Nyt vois ostaa jotain marjetista jo, paskan marjat. Minähän alan säästämään! Seuraavan koeviikon ajan mä säästämään, en yhtään mitään. Ehkä katon parit kokoonpanot ja jotain viikon jenkiä, mikä tulee itse asiassa 21 minuutin päästä se viikon joukkue. Mitä mä nauhoitan tätä nyt tällä hetkellä, kun sieltä räjähtää! Kevin Porter. Mä muistan, kun viime vuonna niillä oli pistetty sama pelaajakasvu. Katso, 85 Brock Nelson on hidas kuin mikäkin... Mikä kuin traktori paskassa ja Le Cavalieri jälleen. Pitäis poistella jotain sieltä Vancouverin vaihto. Ja tottakai, kun sinne yksinkertaisesti sinne kokemaan pakkaan mahtuu niin paljon boosteja, että... Siitä vaan, antaa mennä kaikki. En mä siinä katteli noita. Siinä vaan kaikki. Koska vois rakentaa Vaagiri-tiimin. Tää on tämmönen idea vaan. Fedor Jutin 81, ei nää kyllä kauhean hyvin mene, mutta onhan siellä Dan Boyle, kato kun se ei oo ei sun rare. Ehkä sitä on nopeutta otettu niin paljon alas, niin ei sit oo mitään hyötyä enää, kato oikein rare sopimuksi. Ei tätä palvelukäyttäjän palkinnosta voi jälleenkään odottaa mitään ihmeellisyyksiä, pitää sen kokoelmaan mennä kattoo, että onko siellä niitä untrade palejuttuja. Eiku hetkinen se paketti, mikä tuli sieltä ennakkotilaksi. Bruno Gallagher 85, mutta sekin on taas aika hidas kääpiö. Kato 2 monsterleja ja vierekkäin. Deharne ainakin pitäis olla nopea. Jaa. Hei! Karle, katos. Ja peruskamaa.
Vielä on paketteja jäljellä, se 4 kappaletta täällä näin tässä videossa, ja sitten kasaan tiimin ja sitten ne päätellään. Pääsen niitäkin nukkumaan. Nyt en kyllä halus nukkua yhtään. Voi ei toi vielä, ja pitää rentaakin vielä. Ja se on Dimitri Kulikov. On siellä niin, Karle uudesta. Joku rare sentä. Mut mä tiedän, että nämä kaikkien statsit on ihan perseellä, jotenkaan en mä välitä niistä. Kimi Mani. Mani Mani! Collection. Painoin nyt L3. Pikamyyti 0. Niin rauhoittava. Ne ei lähde sieltä millään. Untradable. Haha. Olenpas iloinen Untradable-korteista, jotka ovat ihan huonoja, mutta kun sieltä tulee 3 rareja pelaajia. Jonas Hiller, kato Raitin maalivahti. Vois vähän pistää vähän kiperämpää toimintaa siellä. Patrick Hörqvist mukamas hyvä. Katsotaan, onko se oikeasti hyvä, kun mä menen hutin ulkopuolelle. Kato Gibson, onkohan legit statsit? Ei varmaan ole. Hirveä kasa sopimuksia jälleen kerran. Sitten pitää muistaa sieltä vielä, että... En mä muista mitä. Vielä on viimeiset 2 kappaletta täällä näin. Antti Tulla täyslaidallinen huttipaketti, kun sinä pamahdat siihen eteen, niin räksähtäen, poksähtäen, niin tuskin aivan täytellistä. Sehän on iso äijä, jolla on nopeutta, mikä siinä. Varmaan vielä statseekin vähän paskottu, en tiedä. Ei se ehkä pitänyt. 85-vetot on tuo aika kovalta. Sitten nää All-Star-paidat. Pitää taas tehdä se top-pelipaita-video. Nyt voi käyttää kaikkiin paitoihin. Kaikki paidat on muodostettu samalla tavalla. Siinä varmaan löytyy nuo uudet All-Star-paidat. Mutta viimeistä kertaa. Mikäs on nyt 85 ollut siellä? No. Ei se mitään. Tämähän oli tämä perus aloitus niin sanotusti. Tää on hyvä näissä paketeissa, kun täältä saa nimenomaan Unrare-pelaajia, mitä ei koko ajan paketeissa sitten saisi niin paljon. Täältä tulee vielä Alec Martinez ja Alexander Edler. Vielä pari rareja siihen. Kyllä tästä nyt voisi kokonaisuuksien perusteella katsotaan hyvä jengi, mutta en sitten tiedä, koska statsit ovat mitä ovat. Kato Brown vielä back to back block. Jos ihmettelen, mitä mä puhun niin nopeasti, niin mulla on tässä hirveä kasa tämmösiä sokerituotteita, mitä mä ostin just tätä yötä varten, että pystyis pysyä hirveästi hereillä ja hirveen ja äänessä koko ajan. Jotenka se siitä, ja sitten tuota noin niin saapuneet kortit 8, okei, mun pitää katsoa tuo kokoelma, että se yksi paketti, minkä mä vahingossa tunkin sinne. Mikä Venberg? Saanko mä Venberg jostain? Sehän on ihan jänskää äijä. Okei, nyt pieni katsastus, ja sitten jatketaan jokuiseen, mitä se löytyy. Valikot ovat ihailtavan nopeita. Kiitos tästä. Olen tyytyväinen. Pitää muistaa sinne alkuperäisiin rostereihin päivittää sitten nämä kokoelmat, millä siinä on nyt, kun ne on ladattu. Ei se tarkoita mitään, että ne olisi muuttanut niiden pelaajien statsia sillä, että ne siirtää Semiinin Montrealin kokoelmaa ja näin ollen ja muuten Scotti Arizona. Ei vaan, tämä on tapahtunut 14, ne siirsi vaan vapaista pelaajista, sillä on Mason Raymondin ja Reboyesin ja sitten sen kolmannen ajan vielä, minkä nimeä mä ikinä muista, niin sen tuonne NHL-joukkueeseen. NHL 14 silloin alussa, jos muistatte. Laitojen pikamyynti 80, tuo on hyvä muistaa. Kiva, hyvä kiva jee. Toi vapainen pelaajien lista oli alun perin 271, joo. Elikkä todellakin ne pelaajat, jotka ne 11 pelaajaa, jotka on siirretty alun perin alkuperäisestä vapaiden pelaajien listasta tonne NHL-joukkueisiin, niin ne katoaa sieltä alkuperäisestä vapaiden pelaajien luettelosta. Se on kyllä mahtava suoritus, että siitä ei siellä kaksin kappale näin, niin kuin viime vuonna oli Pitkäsiä ja Derek Morrista ja Thomas Vokounia siellä, että niin ei käy, että ne siirretään pois sieltä vapaista pelaajista. Sitten huomaa nyt, että 11 äijää on sitten poissa sieltä. Mahtavaa kerta kaikkiaan. Ja tästä huomaa, että paitoja ei ole enää Sikisokin kultaisia, hopeita ja pronssisia niin kuin viime vuonna, koska en näe näissä yhtään paitoja kaiken kaikkiaan. Kulutuskortteista 57, sinnehän mahtuu. No niin, täällä ollaan, elikkä systeemi on semmoinen, että vaan yksinkertaisesti pelipaikan mukaan suoraan kokonaisuudet, jos olisi sama kokonaisuus, niin mä katsoin vaikka jotain luistelua tai jotain muuta, mutta muuten tästä huomataan, että 85 hyökkääjä, 3 kappaletta, Nelson Hörnqvist ja Gallagher tuli, ja ne oli parhaimmat pelaajat, mitä tuota mun palven käyttöön 10 paketista tuli. Vasemmat laajat oli vähän heikkoja, mutta kyllä tää löytyi sitten muuten niinku sentteriolista ihan jänskää kamaa, ja sitten oikeat laajat oli niinku 3 sekasketjus ihan okota. Siis ihan vaan palaavien pakettien käyttäjien palkinto paskanta turvin, ja näin ollen. Strides, Spurgeon, Oille, Moore, Weber, kato, tonne on unohdettu 87 luistelu vaan oikeesti. Ja sitten maalitsin, minä valitsin tänne Hillerin ja Smithin, ja totta kai niin sinne niin. Mä en nyt noita YVAV-tä jaksa katsoa, kun mä täällä pelaan vielä tänään, koska matka mestaruuteen sarja alkaa sitten myöhemmin. Otetaanpas vähän, no, itse Tallinna, ja tässä on se 8 minuuttia siihen, että viikon joukkue tulee, niin venataan vielä siihen. Ja muuten sitten voisi vähän katella täältä vähän juttuja, että nostin rahamäärän 4337, mutta ei nyt kuitenkaan tuhlata mitään, mutta mä haluan katsoa yhden jutun nopeasti täältä, ja se on se, että miten tää toimii täällä.
Okei, tuo. Tosta pystyy muuttaa. Tota ei pysty muuttaa yhä kuin vielä vaan X:stä. Tuo on kyllä huono. Ja tämä toimii yleensä samalla nopeudella. Ja näitäkään nämä on sama juttu. Olen pettynyt hieman lievästi. Niin täältä ei varmaan löydy mitään. Sitten jos pistää sen muistoja. Throwback. Niin täältä löytyy Glovea ja Cacnea, mutta tähän on vapaissa pelaissa. Niin tästä huomaa tämän flashbackin idean kyllä. Mä voisin puhua tästä viikon engivideossa ihan nopeasti, mutta ei tänne niinku oikeasti legendoja saada. No niin kuin mitä niissä pelissä on ollut ja sitten tekee vaan niissä peruserikoiskorttiversio. Tuo on ihan sama kuin joku merkkipalu. Kökkö. Että sitten legendoja. Täältä löytyy Lindraad, Lidström, ihan järkyttävät statsit. Sakik 91, Lasket, Bossi, Robitel, kato erot vähän tasottunut näin ollen. En mä noista statseista osaa kyllä sanoa sen enempää. Modan on nostettu 90 yllättävää. Ja sit Bure on jotenkin jätetty 92, ihan kun näitten kaikkien yläpuolelle niinku sama joku Borgi. Ja sitten niinku kaikki legendat on vähintään 90. Se kuvastaa sitä, että niinku ne pitäisi ollakin kaikki vähän niinku 90 tai näin ollen. Kylläpä näitä on vedetty jo yllättävän paljon. Nuohan on siis ihan bullshit ja noin statsit taaskin, että niillä on varmaan oletettavasti ihan täysin samat statsit kuin viime vuonnakin, että se siitä. Ja vielä pitäisi 5 minuuttia odotella. Vois mennä hutin ulkopuolelle kattelee mun loistavaa kokoonpanoa. Tänne näin mukauttamisen ja kokoonpano jo. Aktiivinen kokoonpano. Hyvä, kun tää nopeus on pistetty heti ensimmäisenä tänne. Joo. Cogliano, Kessler, Hagelin. Wöttger. Samalta näyttää kuin viime vuonnakin vielä. Pasternak on kova tulokas, näin ollut. Ei niissä 90, sillä on varmaan ketteryys kiihtymys. Raymond Johnny Gaudreau, 93. Ja joku Murphy, syöpäläinen, erittäin paljon terävänen 89. Jees. Dysen 95, mäkin on 93. Kyllä vain, kyllä vain. Kämätkin se on taas kun on syöpäläinen. En tiedä noista, joku Seikini. Helm ja Gustav Nyquist, 93 nopeus. Kyllä toikin on melkein syöpäinen, mutta sillä on aika hyvä kokonaisuus. Taylorilla 4 Jakubovilla on jo 92 nopeus. Taylorilla Dysein yhä näköjään aika lähellä kärkeä siellä. Marjan Gaborik nopeus laskettu 92, ihan jeesyhä. Haula jatkaa 90, Gran on nostettu 89. Ja täältä löytyy Nashville, se ei niin kovaa purkkaa sitten. John Moore 90 nopeus, syöpäläinen kyllä. Grabner nopeus laskettu 93. Zuccarello 92, syöpäläinen. Carson 93, ei todellakaan mikään syöpäläinen. Pelin paras paska pakki, no ei mikään paska kyllä. Anteeksi. Kessel 93, no toi oli ennustettu. Sitten täällä 90 joka paikassa. Tarasenko 92, sekin oli kyllä tiedossa. Stamkos 93, Johnson 92. Riley 90, kyllä. Ai niin, kattokaa nyt. Riley on 87 täällä. Legit! Tiedossa. Jani Kansen 91. Ja sitten joo. Valard 87 nopeus vapaa pelaaja. Bergenheim 86 laskettu vapaa pelaaja. 88 David Booth vapaa pelaaja. No ei noin kyllä niin kauhean hyviä lukemia kyllä on. Siellä on vähän pelaajakuvaamattomiakin siellä joukossa. Kärsilo, sehän lopetti jo. Havlat 88 laskettu. Brandon McMillan 90, mutta ei ole niin hyvä kiihtyvyysketteryys. Tässä on tää Sewell, mutta ei se kyllä voi hutissa olla. Ja siinä olisi mitään järkeä silloin. Liian hyvä. Missä se nyt se Semin kuppaili? Semi, eikö mennyt ohi sitten jo? Kun mistä Seminiä mistään löytynyt, no katsopa se täältä. 83. Ja 90 aika lailla kaiken kaikkiaan. Kato syöttäminen 88, en tiedä miksi. Mut siinä on Semini. Ja nyt kello on jo 2.05. Ja näin ollen päätämme videon sillä, että katsomme, että mitä viikon joukkueesta mahtaakaan löytyä. Anna tänne. Onks tää joku junnu juttu? Joo, kyllä. Tää oli tiedossa. Brandon Gomes, Leon Reitel, Oliver Björnstrand, Puustinen, Pehi, Sprunger, Charles Perron, Kubalik, Reimer, Dosti, Hebik, Harrison. Ai neljästä voi haastaa. Hayden Fleur, Jake Patterson, Sam Löfqvistillä pelaajakuva, Blumi ja maalivahteena vielä joku Joey McDonald siellä. Kyllä tässä huomaa, tää on ihan legendisesti tehty. Oli se junnujen turnaushan tossa, minkä sitten Buffalo voitti sillä Aikkelin maalilla. Katoin videon siitä kyllä vai. Ja sitten Euroopasta kaivettu tietysti taas vielä siinä vaiheessa, kun ne miettii tätä viikonjoukkuja, että varmaan boostin oli se. Mutta nää voisi jättää viikonjoukkuja videon, jos mä semmoisen jakson vielä tehdä. Mutta joka tapauksessa tämä oli tässä hutin
suurenmoinen aloitus. Tämä oli huikeaa, kerta kaikkiaan. Ja huikeasta tulossa vielä sitten joskus lokakuussa varmaankin voi pyöräyttää ihan kunnolla kamaa sitten päälle, mutta sitä ennenkin kyllä tulee videoita jollakin tahdilla. Mutta se siitä ihan mahtava fiilis, kerta kaikkiaan. Oppiumia kuin ikään kuin. Mutta siitä, moi moi.